Nyt. Hola. Hola. Nyt tätä Pepsi Zeroa, eli Pepsi Maxiahan tämä nyt on. Täällä ei tunneta Pepsi Maxia, niin sitä on sitten koitettu tämmöisellä alleviivata, että siinä on. Ei ole yhtään sokkoa. Mutta varmaan aika saman makusta kuin. Voi olla, että toi on toi Coca-Cola Zero ollut ennen tää, ensin täällä. Ja... ihan saman makusta. Onko ihan Maxi Pepsin makusta? On ihan Maxi Pepsin makusta. No niinpä muuten onkin, ja vaahto on ihan samalla lailla. Ja hinskatessi hiilihappoa. On, joo. Mitäs me Pepsi Maxille annetaan pisteitä? Mä en ole Pepsi Maxin sulle 3/5. 3/5 annat. No mun mielestä tää on laittiliimsaksi, siis Pepsi Maxihan on laittiliimsaksi. Oikein mainiota mun ei mielestä. Ei vaan huonoimmasta päästä. Tää on oikein, siis tää on hyvä. Siis semmoista, joka vihaa laittiliimsoja, niin... Pepsi Maxi on hyvää. Mä annan täällä 4/5, siis laittiliimsaksi. Mutta nyt voitte sitten kommenteissa nahistella, että mikä on, mikä tota voittaa, että onko se Lidl vai Kokis vai Zero vai tää uusi Stevia vai mitä näitä löytyy. Toi on vain laitit. Vain laitit, niin mikä laitti maistuu? Kokis maistuu. Zero. Tai Maxi Pepsi. Tai Lidlin laitti. No niin, moi moi. Moi moi. Adios. Adios.